Tämä meidän työhuone oli pitkään semmoinenkin rytökasa. Tämä on viimeinen makuuhuone, joka me ollaan nyt suht koht saatu sisustettua. Tänne oli helppo vaan tiputella kaikki käsistä ja laittaa ovi kiinni. No, deadlineit on yleensä hyviä kirittäjiä ja myös tässä kohtaa. Tilanne on nimittäin se, että 2 tunnin päästä meille saapuu tänne uusi asukas. What's actually going on here? Who are you? Oh my god. We don't know either that who is she, but we will find out that later. But still, what are you doing? Why you have paper and pencil with you? So Rotary Finland, multi-district, okay, youth exchange. That's interesting. First night questions. Okay, we will find out that why we have this list later. Lala on tullut Pertin kautta meille vaihto-oppilaaksi. Ja mitä sellaisen perheen, joka nyt ehkä miettii, että pitäisiköhän ja voitaiskohan meidän voisiko meidän perhe ottaa vaihto-oppilaan, niin mitä heidän pitäisi ehkä ottaa huomioon? Vaihto-oppilaan ottaminen on kiva asia ja sillä laajentaa maailmansa aika paljon. Mutta sellaisia asioita, jotka olisi hyvä ottaa huomioon, on se, että kysymys on uudesta ihmisestä. Onko joku paikka, missä häntä voi pitää, ja joku oma nurkka tai mieluummin oma huone, missä vaihto-oppilas voi sitten asua ja tehdä omat kotiläksynsä. Mitkä on ne perusasiat, mitkä vaihto-oppilaalle pitää pystyä tarjota perheenä? Äsken tuli jo mainittua, että tila on yksi asia, ja tietenkin tämmöinen perusasiat kuin puhtaus ja ruoka, ja toki tämmöinen vanhemman rooli myöskin katsoa vähän lapsen perään, että kotiin tullaan silloin kun pitääkin ja kouluun mennään silloin kun pitääkin ja kaikki asiat tehdään silloin kun ne pitää. No milloin on ehkä semmoinen hyvä hetki, että ei oteta vaihto-oppilasta? Semmoinen hetki, jolloin ei ole hyvä ottaa vaihto-oppilasta, jos perheessä on menossa joku tärkeä muu keskittymistä vaativa asia, niin kuin vaikka oman lapsen ylioppilaskirjoitukset tai pääsykokeet tai joku muu tällainen, joka vie perheen huomioon muuten toisaalle. Niin, kuinka pitkäksi aikaa vaihto-oppilas saapuu perheeseen? Kaudet on ollut joko tällaisia 2 perhettä lukuvuoden aikana tai 3 perhettä lukuvuoden aikana. Siitä on lähdetty. Usein ollut 3 perhettä, mutta toisinaan mennään 2. Minkälaisia kustannuksia ehkä sitten tulee tällaista vaihto-oppilasvuodesta perheelle? Kustannuksia tulee jonkun verran niin kuin noista asioista, mitä tuossa on käyty läpi, niin kuin ruokakustannuksia ja puhtauteen liittyviä kustannuksia. Jos sitten halutaan vaihto-oppilaan kanssa tehdä jotain, niin toki vaihto-oppilaan mukaan ottaminen maksaa sitten vaikka Turun matkalle jotakin. Ja tilannehan se, että Rotarithan eivät korvaa mitään vaihto-oppilaan perheelle. Tämä on puhtaasti vapaaehtoista nuorisotyötä meiltä kaikilta. Kuinka paljon pitäisi sitten perheen osata kieliä? Yleensä meille tulevat vaihto-oppilaat osaavat vähintään kohtuullisesti englantia, riippumatta siitä, mistä päin maailmaa he tulevat. Ja englannin kielellä on pärjätty tähän asti. Toki jos osaa espanjaa, niin meillä on runsaasti latino-oppilaita, mutta ei se ole mitenkään välttämätöntä. No, minkälaisia kommentteja olet kuullut perheiltä nyt, kun se vuosien aikana aika paljon nähnyt perheitä, joissa on ollut vaihto-oppilaita, niin mitkä on ollut niitä palautteita tai kommentteja? Pääasiallinen kommentti on ollut se, että kun tämä oppilaan kausi on perheessä ohi, niin isät ja äidit tulevat sanomaan, että olipa kiva, että tuli otettua. Että siinä ikään kuin aukesi maailma oppilaan mukana, tuli uusi ystävyyssuhde, ehkä suhde heidän vanhempiinsa, jotka on jossakin maailman äärissä. Eikä se ystävyys häivy kovin helpolla, että se pysyy sitten vuosien varrella ja toisinaan vaihto-oppilaat tulevat käymään uudestaan ja kutsuja usein tulee sitten käymään vaihto-oppilaiden kotikaupungeissa. Jos joku tässä kohtaa nyt kiinnostuu, että haluaisi ottaa perheeseen, niin mihinkä kannattaisi ottaa yhteyttä? Lähimpään Rotary-klubiin ja kysyä, että olisiko teillä vaihto-oppilasta tulossa, että voitaisiin katsoa, että mitäpä jos se oppilas tulisi meille asumaan. Onko teillä oppilaita sijoitettuna ympäri Suomea? On. Koko organisaatio toimii koko Suomessa.
toki pääkaupunkiseudulla, niin kuin muukin Suomi on keskittynyt, täällä niitä on eniten. Joo. Missä on pohjoisimmat? Varmaan Rovaniemi on pohjoisin paikka, missä rotarivaihto-oppilaita asuu. Eli onko sehän rotareitten sitten nettisivujen kautta, josta voi yrittää etsiä ne? Nimenomaan sieltä. So, I'm feeling the real winter for the first time in my life and I'm going out down in the Putkamäki. And I hope I survived it.